Jäät ja vesi virtaavat Aurajokea pitkin alas kohti merta. Mikä vapauden irti päästämisen näky? Jokin, mikä on ollut kohmeessa ja kovaa, sulaa virtaavaksi vedeksi. On jotain, minkä aika on ohi ja mikä joutaakin mennä. Istun tässä oman tajunnan virtani partaalla. Monenlaiset asiat tulvivat mieleeni. Tulee arkipäiväisiä asioita, kiehtovia ajatuksia. Nousee tunteita mielen syvyyksistä. Annan niiden tulla ja mennä. En yritä padota niitä, mutta en myöskään takerru niihin, vaan päästän irti ja annan mennä. Antaudun elämän edessä. Antaudun Jumalan edessä. Annan olla. Annan mennä. Idän kirkon mietiskelijät ovat antaneet tämän ohjeen. Anna mielesi laskeutua sydämeen. Järkevä mielemme saa levätä, sydämemme valvoo. Tämä painovoiman laki vie meitä kohti omaa sisintämme. Matka omaan sisimpään voi olla pisin, tärkein ja kiehtovin. Kaikki, mitä tuolla matkalla kohtaamme, ei ole aina miellyttävää. Otan vastaan sen, mitä tulee, mutta päästän siitä myös irti. Joskus suru voi huuhdella mennessään jotain. Toisinaan anteeksi anto puhdistaa sellaisen lian, joka tahraa mielen. Päästän irti toiveestani, että menneisyyteni olisi ollut toisenlainen. Olen vapaa olemaan tässä ja tällainen kuin olen. Istun tämän virran äärellä ja annan veden ja jään soljua ohi. Viivyt tässä hetkessä niin kauan kuin haluat ja on mahdollista. Kun ajatukset lähtevät harhailemaan, palauta ne hengityksesi kuunteluun tai tähän ajatukseen. Antaudun elämän edessä. Antaudun Jumalan edessä. Annan olla. Annan mennä. Amen.